Siinä on levitetty kamppeet kuin jokiseväät ja lähdetään kohti Mikkeliä. Mikkeli. Tästä tulee vähän mieleen viime kevään surullisen kuuluisa Belgian reissu. Tästä... Eikä se niin surullinen. Kaluston puolesta vähän niin, menetyksiin, mutta muuten se oli ihan nappiveto. Siellä on kaikki, ei muuta kuin Mikkeli. Vielä pikku evästys. Kuka ajaa takas? Sinä on vähän tarin olutta. Ai. Mä just luulin, että mä otan itään. En sielläkään ajamassa. Okei. Mihin mennään? Mikkeli. Tuossa just ohitettiin Heinola ja mietittiin, että olisi äkkiä perustettu moottorikerho, niin oltaisiin päästy vetämään joukkue SM täällä kokoonpanolla. Niin mietittiin sitä, että mikä voisi olla moottorikerhon nimi, niin mietittiin, että se olisi hyvä joku tyyli Brabdirtisällien moottorikerho, eli lyhenne olisi BDSMK. Se olisi komea, tuossa on jo paidan rinnassa iso. Ai nyt on lappu lattias. Jumalauta. Oikein niskat saatana menee niin kauhean veto. Kato, ohi päästiin niin et heilahti. Aamulla on varmaan niska jäykkänä, mutta sen verran rykäs. Ai äijä salakulaa. Täällä oli joo, vanha pervo. Aletaan ole aika liikki. Oli tyttö Mikkelistä ja se tykkäs sarvasmista. No tietystikin voista poistaa. Jätkät meni kättele johtaja. Kyllähän sitä melkein jo päästiin ajamaan. En sentään ajokamoin vielä kerennyt pukea päälle. Otin pyörä ulos autosta ja kokeilin vaan tosta noin kytkintä, niin naks saman tien poikki. Joo. Ei se auttanut kun lähtee Mikkelistä hakee sit kytkinvaijeria siin Piirosen Jessellä sattumoisin, kun hänellä semmonen pyörä ollut, niin löytyi tallista vielä. Toivottavasti tämän päivän aikaa vielä pääsee vetää. Nyt on suikeli. Korkis kaasuvaijeri ja kykävaijeri. No niin, nytte suiga on ku uus. Kyllä perkaa. Tai kohta selvi. Jätkät on jo vetänyt kohta päivän täyteen, kun mä vasta pääsen radalle. Lounastauko. Tunnit täys kohta.
onks... Noin, nyt on puhdas. Siinä on nyt paskalaat. Kyllä tässä kun katsoo toi jätkiä reenierää parikyt minaa, niin olisi siitäkin voinut kyllä ajaa. Rehellisesti en muista koska viimeksi olisi niin kuin näin paljon ottanut päähän. Joo, eipä tarvii tota. Ole se yksi kierros kiva tos Susukil käydä toteen, että on toi takajarru pas... Pitkä suoraan, niin kuin se patki suoraan siihen mäkeen. Palautusjuoma. Hyvä jätkä. 21 minuuttia, 47 sekkaa ja sulle vähän vähemmin. Mut kuitenkin reilusti tuli 20 minaa. Ois siitäkin voinut vähän kurvailla. Tänään on ajanut joku 80 minuuttia. Rene tarvitsi näitä eniten. Ei vois kiinnostaa enää. Niin kuin mä oon ihan täynnä tätä. Ei voi kuin peiliin katsoa, kun ei oo ite näin duuna, tai ite duuna. Jee, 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 jee. Tee reeniä, jolla on tarkoitus, tai niin, miten se nyt meneekään. Kertokaa nyt oma mielipide Jyhnäharju Mikkelin moottorikerhon baanasta. Mun mielestä ainakin tällaisia pitäisi olla paljon enemmän. Kunnon pattia ja pehmeitä hiekkaa. Kyllä. On kyllä hyvä rata, vaikea. Noin, nyt on kamat kasassa, lähdetään etelää kohti.